olen tuttu tosimies. Tänään minä testaan suurinta osaa energiajuomista. Eiköhän aloiteta. Tai ei todellakaan koko maailman, mutta joitakin energiajuomia. Eiköhän aloiteta. Aloitetaan batteryista. Ensimmäisenä meillä on tämmönen Battery Limited Edition. Eiköhän maisteta. Ei oo mitään ihan surkeeta kuraa, mutta ei mitään parata. Minä annan teille 2,5/5. Legendaarinen perusbatteri. Tässä ei ole minulle tarpeeksi kofeiinia, mutta eiköhän maisteta tätä. Pärisee! Okei, tässä kyllä ollut tarpeeksi kofeiinia. Tää olisin tarpeeksi kofeiinia. Mä olin nyt sikaisia, mä oon maistanut vasta 2. No tää on aika perusmakuusta. Mä annan tälle vaikka 3/5. Edi. Tää on sitten videon ainut pulloenergiajuoma. Aloitetaan. Kaikki tietää varmasti, se on avattu. Hei, tää on ihan hyvä. Mä annan 3,5/5. Seuraavaksi Medgrog. Onpa Sigman näköinen krokotiili. Minä oon vähän niinku toi krokotiili. Minäkin olen Sigma. No eiköhän maisteta. Mä oon niin nuorekas, mutta eiköhän maisteta tätä. Siis, tää on ihan sairaan hyvä. 4/5. No ei voi. Miten tää koko ajan nousee tälleen kirralla? Seuraavaksi Jonne-juoma. ES. Euroshopperstar. Pitää shoppailla ES. Peltoniemi, olet iloinen tonttu, kaikki mukaan laulamaan. Siinä oli pärinät, mitä mä päästin ulos. Lisää tätä. Tämä on kyllä hyvää 5/5. Jumalten juoma, Megaforce. Ensin meillä olisi tämmönen talvimix. Siis Solar Citrus. Kun se oli valkoinen, niin mä luulin sitä talveksi. Ihan sama maistetaan. Tää maistuu ihan sitruunamehulta. Hyi saakeli. No mutta mä säälin vähän tätä, niin annetaan tällä sentään 1,5/5. Cosmic Berry. Tää oli uutuus silloin aikoinaan, mutta vanhempi tuote nyt. Avaruus Megaforce. Seuraavaksi avaruutta. Eiku tääkin on vaan tämmönen. Jäsevä, minä maistan tän nyt. No minä annan tälle arvosanaksi 2,5/5. Tuli vähän pahalta niin makeita. Ja seuraavaksi se kaikista legendaarisin juoma. Punainen Megaforce. Se on lohikäärmettyssä. Hieno lohikäärme. Yhtä Sigma kuin minä. Melkein puolitoinkin kerrallaan ruotita. Se on niin hyvä. 5/5. Thunder. Mikä se on nimi joku? Se on Black Raspberry. Eiköhän maisteta. Ja tämä maistuu ihan minun vaimoni salmiakki kolalta, kun se jää niin vuosia ja sillä on yskä. No mutta on tää parempaa kuin se paska, niin mä annan tälle arvosanaksi 3,5/5. Omena Thunderi. Maistuukohan tää omena mehulta? No testataan. Minulla päritee! No annetaan arvosanaksi 5/5. Tää on aika hyvä. Monster. Nyt mä maistan tätä valkoista monsteria, kun kaikki kihuu tätä, niin nyt mäkin maistan. Tää on ihan sairaan hyvä 5/5. Mähän ihan mun äänikin muuttuu, kun mä juon tätä. Tämmönen pinkki monsteri. No tää ei oo ihan. Tää maistuu yllättävän paljon tuolta valkoiselta, mutta vähän huonompi. 4/5. Minäkin tähän nyt soovalle. Minä pärjäsin. Minä menen baariin. Normaali monsteri. Tämä maistuu kaljalta, mutta hiukan paremmalta. Annetaanpas tälle arvosanakin 2,5/5. Tämmönen mini-ees. Tää on tämmönen joku paremma. 3,5/5. Dynamiittia. Eikä me muuten juuttu, kun enkä me räjähdä. Olipas lailla.
Ei räjähdystä. 1/5. Squid Game energiajuomaa. Mango. Ihan hyvä mango. 4/5. Oikeesti puolen tähän kofeiinimäärää. Red Bullia. Hei, minulla on punainen puka. Minä olen yhtä Sigma kuin härkäytin. Minä olen vähän niinku toi. Ai että. Koska tämä juoma kertoo minusta 5/5. Samanlaista. Tätä ei vissiin ole Suomessa, niin tää on ihan hyvää. 4,5. Tämä on vihreä. Eli yhtä vihreä kuin minun naama. Ja virtsa tämän jälkeen. Mutta siis arvosana 3/5. Persikka Red Bull. Se on vähän niinku no kuitenkin hyvä persikka. Mutta ei niin hyvä. Niin 3/5. Mustika Red Bull. Ja mä kuolen tähän. Liian hyvä mä kuolen. Pakkohan se antaa 5/5. Sitten me juodemme tämmöistä purple Red Bullia. Minä olen arvoväkin. Äkkiä, 3,5/5. Kun tämä maistuu ihan oravaan ei kesä menee. Kun kesä menee sen kunniaksi. Ei nekään kunniassa ole siinä, mutta 5/5. No niin, mitä se tonttu täällä puuhailee? Tonttu, mitä sulla on tapahtunut? Hei, sä oot juonut energiajuomia. Nyt sulla on kofeiinin yliannostus. Pitää soittaa myrkytyskeskukseen. Myrkytyskeskuksesta norppis. No haloo kuule. On käynyt niin, että tommonen 250-vuotias vanha mies on saanut tuon vakavan kofeiinin yliannostuksen. Niin mitäs mun pitäisi tehdä? Nyt täytyy lähettäkää hänet heti hoitoon. Piipaa. Tonttu, miten sä voit? Ei voin ihan hyvin. Saatiin hänet parannettua, mutta tuommoinen yliannostus olisi voinut olla hengenvaarallinen. Tonttu, sä oot niin vanha, että sä et enää saa nauttia noita juomia. Ja toistaiseksi, vaikka olisi kuinka nuori tai sopiva noihin, noita ei saa todellakaan nauttia noin paljon. Selvä, mennään. Hyvä, nyt voitte mennä kotiin. Ja näin päättyi Tonttu Tosimiehen energiajuomien arvostelu. Kiitos kun katsoitte videon. Tilaa kanava ja tykkää videosta, jos haluat lisää. Ja se olisi moikka!